Hyvät kansalaiset, mun nimi on Ares. Ja me ollaan Samsungin kanssa järjestämä syössä keikka, Joo! Missä tuli? Kävi just vetää tuossa Samsung Music Galaxy keikka. Mut eikö se ole joskus marraskuussa vasta? Mulla ei oo nyt aikaa tähän, bro. Ihan miten vaan veli. Joo, toi tulee olla ihan sairas keissi. Me tehdään toi Tampereella ja Stadis, molemmissa. Jatsaa veli, nähdään siellä. Kuka sä oot? Mun pitää nyt mennä. Ja hei, jos sä haluat kokea jotain ennennäkemätöntä, me osoitteeseen musicgalaxy.fi ja sä voit voittaa liput meidän yhteiselle keikalle. Mitä tästä tapahtuu? Onneksi unohti tän? Joo, oliks niitä lippuja vielä sinne keikalle? Mitä? Miten niin ei oo? Onneksi kaikki tää suru on kääntynyt onneksi.